viikko käsillä. Tässä on videoblogia taas aiheesta. Mennäänpä kurkkimaan, mitä täällä tapahtuu. Ei. Tämä on hirveä. Joo. Tämä on hirveä. Kato siis äsken oli niin nämä keskimmäiset oli ihan samassa niin osassa, oli, ja sitten noi on samassa taas. Niin. Se oli ihan hyvä. Eli voiko se sitten, jos haluaa, että ne... Niin. Nostaa jo 2 valkoista keskellä ja mustat reunoilla. Miltä se näyttää? Ei. Kun nää haluttiin just nimenomaan näin, kyllä pitää. Kukaan jätkät, mitä te teette siellä? Laitetaan noita... Laitetaan tämmösiä lavaan alle. Alakoja. Miesten juttuja. Miesten juttuja. Mä olen tanssioppilas Mabel Washington nimeltään. Sellaista. Mä oon tänne Latino ja Joe Vegas ja näyttelyopiskelija. Semmonen aika villitapaus. Kyllä oikeastaan, kun ei tuo näyttely ole mitään hirveän tuttua hommaa, niin kyllä siinä saa aika hyvin tehdä töitä. Joo, sama en oo itekään tehnyt ikinä aikaisemmin, mutta kyllä se tuolta rupeaa löytymään, kun tarpeeksi hinkkaa. Mitä te ootte täällä koko aamupäivän puuhannut? Täällä on vähän roudaamista sun muuta, niin onko rankkaa? Joo. On. Tuotiin katsomoita tuonne ja kasattiin lavaa viikonlopun jäljiltä ja kaikkia ihan mahdollista. Ja nyt on valot ja äänetkin paikalla ja sitten nopea leikkaus ja läpimeno. Niin. Jeps. Jeho ei ole raskasta, se on syvällistä. Mä olen Saara Kangas. Mä oon Koskinimeltäni. Ja tästä Seinäjoelta ollaan molemmat Mokoman tutkia. Ja tosiaan tuo numeron Anne Mokomaa houkutteli tuohon tähän projektiin mukaan. Ja sitten siitä kautta päätettiin tänne. Mä en oo ollut ennemmin oikeastaan muutenkaan näytelmistä tulkkaamassa, että ihan eka kertaa. Mä oon jonkun verran tehnyt teatteritulkkauksia, en hirveästi, mutta tää on ensi kerta, että pääsee olemaan näistä harjoituksista asti mukana. Tää on ihan extreme kokemus, kun saa olla näin kauan mukana. Että oikeesti siinä on aikaa harjoitella. Sulla on muutenkin kokemusta nyt ollut näistä musikaalihommista, että pystytkö vähän kertoa lisää? No joo, mä olin tosiaan viime vuonna mukana Rocky Horror-musikaalissa. Se oli myös saman Seamkin järjestämä musikaali. Se oli osoittautunut oikein mukavaksi projektiksi ja oikein hyvää kokemusta sain itse siitä. Ja nyt tuli mahdollisuus lähteä sitten toisen kerran mukaan, niin ajattelin hakea lisää tätä hyvää kokemusta. Ja myös vapaata koulusta saa samalla. Haasteita on paljon, siis huomattavasti vaikeampi, jos verrataan siihen edelliseen. Tämä vaatii jo aika ammattibändin, jos tällaisesta meinaa suoriutua. Että ehkä yksi vaikeimpia projekteja, missä itse olen ollut mukana. No mitäs ensi-ilta lähestyy, joko jännittää? Kyllä tässä vähitellen jännittää. Mutta onneksi tämä rupeaa olemaan aika hyvin kasassa, ettei silleen mitään suuria paineita enää ole. Tuntuu luistavan kaikin puolin. Niin siis näyttelijöitä kuin bändiltäkin.
Jännittää tässä pikku haastattelujuttuja ja läpimenoa mennään tuossa kenraaliharjoitusta ja vähän jännä hommaa. Huomenna sitten vähän showta tai tässä nyt ensi ilta on sitten lauantaina. Kiitos. Wow. JP ja tytöt.